Mä oon tehnyt tän syksyn sellaista FOMO-nimistä TV-showta Helsingin keskustasta City Centerin kakkoskerroksesta. Ja me ollaan tän työryhmän kanssa vietetty siellä niin paljon aikaa, että siitä tuli vähän sellainen läppä, että mitä jos jäisi tänne asumaan eikä menisi kotiin ollenkaan. No lopulta se idea sitten oikeasti tehtiin. Mä jäin yhden lähetyksen jälkeen viikoksi asumaan sinne kauppakeskukseen ja tein keskellä yötä sellaisia Instagram-live-lähetyksiä. Mä en ollut aluksi varma, että kannattaako tästä tehdä videota tänne, koska siinä testissä ei sinänsä ollut mitään niin kuin journalistista. Mun mielestä toimittajat ei lähtökohtaisesti voi tällaisella kokeilulla testata mitään laajempaa ilmiötä, niin kuin vaikka jotain yksinäisyyttä tai yövuoroja tai mitä nyt sitten vaan. Se testi oli vaan show. Mutta tämä show itsessään alkoi sen viikon aikana tuntua mulle vähän väärältä. Se oli jotenkin liian avointa, niin kuin moni muukin asia tänä päivänä. Ja tämä on tarina siitä. Ja mä yritän kertoa sen nyt niin läpinäkyvästi, kuin mä osaan. Mä halusin tehdä sen ihmiskokeen, että mitä jos mä jäisin asumaan tänne meidän toimitukseen kauppakeskukseen viikoksi. Tuntui houkuttelevalta tehdä tällainen haaste ja sitten näyttää sen etenemistä somessa. Ja säännöt on nää. Tiistain FOMO-lähetyksen jälkeen mä jäin vaan nukkumaan tänne meidän toimitukseen City Centeriin. Ja mä en poistu viikkoa tämän kauppakeskuksen alueelta. Mä ajattelin, että olisi hauska nähdä, missä mun rajat menee ja mitä mä kaipaan. Ennen kaikkea mä halusin saada sen mageen YouTube-videon viikkokauppakeskuksessa. Sehän on varmasti katsojia. Koska, eikö tää ole sen niinku yksin kotona unelma? Mulla on koko tää kauppakeskus 24/7 itselleni. Sitten tiistaina, kun meidän FOMO-live-lähetys loppui, muut lähti pikkuhiljaa kotiin. Tää ei oo koti. Tää on toimisto. Tää on työpaikka. Se on vähän niinku se pointti tässä. Ja lopulta mä jäin sinne yksin. Vaan nämä kauppakeskuksen vartijat tuli enää juttelemaan mun kanssa. Mut ne vaikutti ihan hyviltä tyypeiltä. Mä oon Matti siis, moi. Kiitos, terve. Nyt tässä kohtaa kaikki on lähtenyt menemään. Kello on jotain yli 12. Ja koko kauppakeskus on tyhjä. Mut mun hupi vasta alko. Ja tässä jutussa oli jotain tosi vapauttavaa ja mun oli pakko ruveta pitämään siitä tällaisia Instagram-livejä, jonka mä päätin olemaan sellainen puolen tunnin yöradiotyylinen juttu. Se on ihan sairaan siistiä. Mä oon paha poika. Näköjään muhun luotetaan, kun kukaan ei tullut käskemään mua vielä pois täältä. Mä taisin löytää niinku pienen ongelman. Tasan meidän yläpuolella on Skohan yökerho. Eli sit viikonloppuna, kun tuolla alkaa hirveet bileet, se saattaa kuulua aika pahasti myös mulle tohon alas. Tota live-lähetystä kattoo aika hyvin ihmisiä ja oli hauska näyttää, että millaista tyhjä se keskuksessa on. Tottakaa. Ja miten mä aion tuolla meidän toimituksessa elää. Täällä ei oo ketään missään. Mut sit oli aika mennä nukkumaan. Musta oli siisti idea, että mä nukkuisin tuossa rautatieaseman puolella ihan näyteikkunalla. Ohikulkijat pysty sitä katsomaan, että jaa, tossa nyt sitten nukkuu joku. Vähän pari sellaista hälytysajoneuvoa, mut mä otan korvatulpat ja tällaisen silmäpeittohommelin, niin ihan hyvinhän tää nukkuminen tässä meni. Aamulla mä heräsin ihmisvilinään. Toi kauppakeskus täyttyi taas väestä ja kaikki muut meidän duuniporukassa tuli töihin. Mulla oli aika hyvä fiilis, mä sain kaikilta huomiota. Mä olin tyytyväinen, vaikka me löydettiinkin ensimmäinen ongelma. Mä laitan teille tän vessan. Niin mulla ei oo suihkua. Tän tokan päivän mä ehkä pystyn menee ilman, mut voi olla, että huomenna alkaa olemaan vähän nihkeä fiilis, jos ei pääse suihkuun. Mä en ole ihan varma, että missä mä pääsen. Mut sit me keksittiin, että ehkä joku lähellä oleva kuntosali päästäisi mut käymään suihkussa. Siellä ne työntekijät ei kuitenkaan heti osannut sanoa, että onko se edes mahdollista. Ne otti kuitenkin mun puhelinnumeron. Duunipäivä kului ja lopulta kaikki lähti taas kotiin. Tuli ilta, mut kukaan ei ollut soittanut mulle vielä sitä suihkuasiasta. Mut se oli oikeastaan mulle ihan se ja sama, koska kaikki oli niin jännää ja mulle alkoi tulla aika kotoisa olla. Mä pelasin siellä pelejä, ihan vaan hengailin. Sitten oli tullut mun talo. Mä vedin taas sen Instagram-live, mutta tällä kertaa se oli paljon pidempi ja se oli vähän enemmän porukkaa kuin aiemmin. Ja niiden mielestä tämä touhu oli kai jotenkin ihan hauskaa seurattavaa. Tää ei edes tunnu miltään haasteelta tässä vaiheessa. Tää on ihan sairaan hauskaa. Tää on niinku tällaisen pienen omituisen unelman täyttymys. Mä heräsin nyt siihen, että vikiäköpi tuli tekee yleäksi aamu tuohon viereen. Matti Ritakorpi, joka on täällä studiossa tällä hetkellä. Moi Matti. Moi. Moi. Sä heräsit just äsken. Niin, siis onks sit nyt
mitä onko sitten 1,5 minuuttia? Joo, 1,5 minuuttia aika lailla sä nousit tuolta ylös, sulle peltorit korvilla, että sä et kuule, mitä me tässä vieressä mölytään, koska niin. Siis Matti nukkuu meidän studiopöydästä noin... No 5 metriä. Okei, mä sain soiton sieltä kuntosalilta. Ne sanoi, että mä pääsen suihkuun ilmaiseksi, jos mä mainostan heidän kuntosaliaan. Mä kyllä haluaisin ryhtyä niin kuin mainosmieheksi sen suihkuskäynnin takia. Lopulta mun ongelma kuitenkin ratkesi. Mä sain tietää okay, kauppakeskuksen väeltä, että yes, kiitos, näillä vartijoilla on jossain oma suihku, jota mä saisin käyttää. Eli sinne siis, mutta ensin mun piti mennä saippua kaupan kautta. Joku kiltti vartija tulee nyt hakemaan mut täältä. Onko sulla ok, jos mä kuvaan? Ihan hyvältä näyttää. Tälle. Tää peseytyminen oli sellainen iso voitto. Mut jossain kohtaa sen jälkeen sellainen niin kuin melankolia alkoi hiipiä sisään. Täällä on taas ihan hiljasta sitten nyt jonkun aikaa, kun veli, jonka kanssa pelattiin tossa pingistä, lähti pois. On oikeastaan ekaa kertaa vähän niinku tuli jotenkin outo olo. Mä pidin sitä Instagram-liveä taas vähän pidempää, mut se ei tuntunut jotenkin enää yhtään niin hauskalta kuin aluksi. Jotenkin se uutuuden viehätys oli kadonnut ja tämän koko haasteen idea alkoi tuntua jotenkin pinnalliselta ja typerältä. Musta alkoi tuntua, että tällaisessa överipaljassa Big Brother-tyylisessä haasteessa on jotain samaa kuin siinä, miten me nykyään jaetaan kaikki somessa. Sitten myöhemmin mä kutsuin paikalle sosiaalipsykologian tohtorin, tällaisen sometutkija Suvi Uskin, jolta mä halusin kysyä, että miksi me ylipäätään pyritään jakamaan kaikki someen ja olemaan esillä niin kuin mä nyt tossa. Eletäänkö me sun mielestä sellaista aikaa, missä enemmän ja enemmän asioista tehdään julkisia, vaikka somen kautta, niin kuin mäkin tässä nyt teen. Just noin, ja silleen, että meitä kiinnostaa tosi paljon ihmisten tavallinen arki. Se johtuu siitä, että me nähdään sieltä sosiaalisesta mediasta sellainen tietynlainen jakamisen kuva, ja sitten me osallistutaan siihen, että se on se ainoa kuva, mitä meille tällä hetkellä yhteisesti näytetään. Ja ehkä Big Brother oli silloin 10 vuotta sitten se iso eka juttu. Ja nyt me ollaan menty sitten siihen pisteeseen, että se on ihan oikeasti arkielämää, että melkein kuka tahansa voi näyttää kaiken, ja se on tavallaan yleisöstä ok. Että nyt sitten kyse onkin siitä, että onko se siitä, kuka näyttää. Perjantai-aamuna mä en oikeastaan edes herännyt siihen aamuradioon, mä vaan nukuin pitkään. Iltapäivällä me kuvattiin tuolla sellaista sketsiä, jonka kanssa meni aika myöhään, niin mä en joutunut heti jäämään yksin. Mä itse asiassa pääsin sen lomassa vähän puhumaan duunikavereillekin näistä fiiliksistä. Mutta siinä kohtaa, kun kaikki täältä lähtee menee, niin mähän vedän noi ovet lukkoon. Laitan noi valot pois päältä, mä menen tonne jonnekin taakse istumaan. Mä oon taas jäänyt yksin tänne. Mä oon niinku... mä oon niinku työn takia, tai oikeastaan niinku yhden videon takia eristänyt itteni tänne. Eikä sitä videosta tuu välttämättä edes mitenkään... hyvä. Ja illalla se yläkerran yökerho tosiaan heräs henkiin. Toi bassa tärisyttää tätä koko rakennusta. Mun on pakko sen, mä en pysty nukkua tosi ikkunalla ja mua rupes jotenkin, tuossa on paljon enemmän viikonloppuna porukkaa tossa. Nyt mä rupesin ihan sikana ahdistamaan toi, että mä oon tuollaisessa lasikuutiossa. Oon aika pettynyt ehkä itteeni. Mä olin luullut, että mä oon joku tällainen rohkea haasteen tekijä, joka jakaa kaikki fiiliksensä ja uskaltaa olla tuossa kaikkien nähtävillä. Mä olin halunnut itse olla näyteikkunalla ja jutella ihmiseen niissä live-lähetyksissä, mutta sitten kun se alkoi olla totta, niin se alkoikin tuntua jotenkin väärältä. Tutkijan mukana on aika samanlaisia fiiliksiä kuin niillä, joita seurataan paljon somessa. Että sit kun sulla on niitä seuraajia, niitä jotka kattoo sua, niin saattaa tulla kuitenkin sellainen olo, että hei, eihän tässä nyt olekaan mitään ihmeellistä, ja hei, näytinkö mä vähän liikaa, ja hei, että onks tää ihan ok, ja että mitä mä nyt oikein teen? Mut mennään takas lauantaihin. Silloin mä oikeastaan vaan katoin, kun päivä valui ohi. Ja illalla mun kavereilla oli pikkujoulut, mut mä olin vieläkin jumissa siellä kauppakeskuksessa. Viimeistään nyt mä tajusin, että tässä ei oo mitään järkeä. Ja tässä kohtaa te voitte kuulla, kuinka mun selkäranka katkeaa. Kello 00:56 mä luovutin FOMOn tunteelle. Mä en voinut enää olla tuolla yksin. Mut en mä halunnut myöskään tässä kohtaa luovuttaa tätä kauppakeskushaastetta, joten mä ratkaisin sen näin. Se on hyvä idea. Tämä oli ihan mahtava idea. Mielestäni tämä oli todella hyvä idea.
Jos mä pääsen pikkujouluihin, niin ilmeisesti pikkujoulut voi kuitenkin tulla mun luo. Vai mitä? Matti ei ole yhtään läsnä. Jos tästä viikon tempusta voi päättää oppineensa jotain, niin ehkä sen, että joskus ne mukavimmat asiat on sellaisia, että sun ei edes tarvii jakaa niitä minnekään. Ja siksi mä laitoin kameran kiinni. No entä mitä mä tein niinä vikoina päivinä? Illasta oli kivat muistot, mä leikkasin meidän lähetykseen versiota tästä videosta. Meidän juontaja Gogi tuli sinne askartelemaan jotain. Mä pidin yöliveä joulutunnelmissa, odotin vaan pääsyä himaan. Te kiittäkäätte Herra. Tuo viikko meni loppujen lopuksi todella nopeasti ja se on sellainen hölmö temppu, minkä mä varmaan muistan koko loppuikäni. Ja varsinkin mä muistan sen, kun me juhlittiin mun kavereiden kanssa pikkujouluja tyhjässä kauppakeskuksessa. Joka tapauksessa mä päätin, että mä en tekisi mitään tällaista enää ikinä.